Titta keksi, että meidän pitäisi rakentaa tämmönen jättiläinen megalomaaninen rimaseinä. Lounasta remontin kesken. Löydettiin tämmönen jämä puupalanen ja tästä nyt alettiin yhden projektin ohella tekee toista projektia. Luumupuu. Tätä mä oon ottanut monta vuotta. Kuvittelin, että tänään olisi jotenkin ehtinyt tänne kasvimaalle. Möyhentää multaa ja tekee kaikki lannotukset, laittaa kanankakkaa ja kalkkia näihin lavoihin. Toivon, että ei tule enää takatalveen. Isla ja Asta läks eväsretkelle. Mitä olette mieltä? Mä voin melkein lukea teidän ilmeestä, että tuli aika hieno. Huomenta. Viime yö oli ihan tosi trilleri meillä kyllä. Lapset heräili ihan kauhean paljon, kuka milloinkin. Ja sit, olikohan se 2 yöllä, kun me oltiin Tomaksen kanssa jo niin pirteitä, että me alettiin syömään välipalaa, yöpalaa, 2 aikaa yöllä. Haettiin maitorahkaat, banaanit, leivät ja vesilasit tonne ylös ja katsottiin uutiset. Ja ihan niin kuin älytön juttu keskellä yötä, nyt katsoo uutisia. No nyt tuntuu kyllä, että on ihan poikki, että ollaan valvottu. Ja lapset nukkuu. Pitää kohta mennä herättää ne, ettei myöhästä. Joo, kyllä tuntuu silleen, että tämä on ensimmäistä kertaa vähän aikaa, että olisi voinut niin kuin nukkua vähän sen pidempään. Me ollaan hommattu, tai siis mä hommasin Titalle tällaisia energia- tai sokerittomia multivitamiinipore-tabletteja, että piristää just Titan sokerikoukun lamauttamiseksi, että se saa vähän pirteyttä noista tai näistä. Ja me oltais mukana, mäkin saan vähän sitten pirteyttä. Tultiin just Karhulaan, mennään käymään labrassa ja sit lähtee maalikauppaan. Pitäis löytää joku semmonen terassille, tohon niinku vanhalle terassille, kestopuulle sopiva joku maali tai öljy tai joku, et sais sen käsiteltyä, koska sitä me ei olla tehty ikinä. Ja se alkaa näyttääkin siltä, että kaipaa jotain käsittelyä. Sä saat hienon tarran. Onko se hyljä? Joo. Eli istutusallas köynöksille tulee tähän näin. Tähän tulee grilli. Tonne tulee rimaseinää, rimaseinää. Joo. Tää on selkeä. Kiva, kun on hyvät ohjeet. Me kuvataan asiakkaalle tällaista do-it-yourself-pihaprojektia. Jotain tällaista pientä mikkarointia. Niin Titta keksi, että meidän pitäisi rakentaa tämmönen jättiläinen megalomaaninen rimaseinä. Sellaisista painekyllästetyistä rimoista. Ja se on aika semmoinen geometrinen. Ja sitten tämmöinen iso istutusallas köynnöskasveille, sitten pitää hommata ne köynnöskasvit. Se on aika paljon hommaa, mutta eiköhän me saada aika pitkälle tätä projektia edistymään tämän päivän aikana. Ei saatu nyt sopivaa öljyä tai maalia valittua, koska... Siis mulla oli semmoinen ajatus, että minähän vaan nopeasti maaliruiskulla ruiskutan jonkun ihanan öljyn ja käsittelen ton terassin. Mut sitten myyjät sanoi, että ei siihen oikein sovi mikään tämmönen öljy siihen ruiskuun, että se pitäisi sit muutenkin jollain pensselillä sutia ja sanoi, että ei kannata. Ja sit mä jäin nyt miettimään, että mitä mä tekisin tolle terassille, kun mä ajattelin jotenkin, että ruiskulla se olisi semmoinen ihanan nopea kiva homma. Mutta sitten taas jollain pensselillä, jos mä lähden sutimaan, niin sitten se onkin yhtäkkiä paljon pidempi juttu. Niin en ostanut nyt sitten mitään. Ja pohdin vielä, että tehdäänkö me tolle vanhalle terassille nyt mitään ihan heti. Ei ainakaan nyt ihan lähipäivinä. Mutta nyt on ihan sikakova nälkä. Mitä me syödään? Perunajämiä. Lisää perunajämiä. Kesäkurpitsajämiä. Mitä muuta? Tuolla parsakaalijämiä, vähän kasvispainotteista tää, riisijämiä, tehdäänkö jauhelihaa, jauhelihaperuna, riisi. Se olisi vähän kaupparallin aikakin kohta. Pilkotaan just tämmösiä. Laitetaan nää sit pannulle. Tehdään vähän semmosia niinku paistettuja perunoita. Ja varot sormiin, että vahingossa sormea leikkaa. Mä en ota. Joo. Onko se nyt kuulomassa? Tosi hyvin menee.
Sami. Oi, sit olisi vähän tällaista lounasta remontin keskellä. Tehdäänkö me nää, rakennetaan nää sitten tän lounan jälkeen? Joo, voisi olla aika, niin saadaan ne sit pois tästä. Joo. Mä oon ihan väsynyt. Ihan poikki. Tarvii kahvia. Me pystytään hyödyntämään tämmösiä ylijäämiä komposiittilaudan palasia, mitä meillä jäi meidän terassiremontista. Eli periaatteessa, jos sä nyt rakennat jonkun kukkapenkin tästä, niin se ei mene miksikään. Ja tää on painekyllästettyä sellaista puuta, mikä menee tänne sisälle niin tolla tavoin. Niin tulee ikuinen kukkapenkki. Meillä oli eilen työhyvinvointipäivä ja me käytiin aamulla pari tuntia takomassa, niin kuin ihan rautaa sepän johdolla. Me oltiin niitä seppiä kahden tunnin ajan ja tämmöiset tehtiin. Tämä on mun tekemä vaatekoukku ja tämä on Tomaksen tekemä vaatekoukku. Tässä on tämmöinen hieno lehti tässä päässä ja sitten tommoset käyrät päädyt. Meidän pitäisi miettiä näille jotkut kivat paikat, että mihin me laitetaan. Mutta siis nämä tehtiin ihan semmoisesta näin pitkästä semmoisesta rautatangosta, että sitä pidettiin ensin sitä tankoa aina semmoisen hiilten seassa, että se muuttui ihan punaisen kuumaksi ja sitten vaan rautavasaralla hakattiin. Vitsi on käsikipeä, siis on niinku jotenkin niin tosissaan puristanut sitä vasaraa ja hakannut, että tunteet on niinku eilen ollut sepän töissä. Löydettiin tämmöinen jämäpuupalainen ja tässä nyt alettiin yhden projektin ohella tekee toista projektia. Tiitalle tuli tämmönen inspiraatio, että sä halusit, että mä tässä näin tämän työn ohella teen tämmösen pöytälevyn lastenhuoneeseen. Eli on ollut entinen semmonen Ikean pöytä, mutta nyt me laitettiin siihen tämmönen. Niin on aika hienon näköinen. Tää on vähän isomman pöydän. Se on niinku tämmönen ympyrä. Ja sitten siihen tulee vaan tällaiset Ikean jalat vaan sit laitetaan tonne haluttuihin kohtiin. Vähän liimaa täytyy tänne laittaa tänne väliin. Ja varmaan jotain tällaista tappia. Kun tää vielä on vähän tällainen. Niin tohon reikä. Tohon reikä liimaa. Ja sitten ujutetaan tohon, niin sit se ei losahda. Tää on niinku Titan porukoiden vanhasta ylisin niin semmonen niinku jotain lankkulattiaa, mistä on traktorit mennyt ja tässä on tällaisia vanhoja reikiä, mistä on laitettu niinku semmosia sepän takomia nauloja. Tässä on, tää on nähnyt paljon elämää tää lauta. Vapun jälkeisiä simoja. Ihan kuin tällainen kevään juhlajuoma. Simaa pitäisi juoda ympäri vuoden. Se on hyvää tavaraa. Vähän kuin joululauluja pitäisi kuunnella. Niin pitäisi. Jouluradion pitäisi soida ympäri vuoden. Saatiin nyt pakolliset työkuvauksetkin vihdoin ja viimein tehtyä. Kaiken muun inspiroivan työn ohella. Ja tää päivä niin kuin on vaan hujahtanut. Tuntuu, että olisi voinut ottaa vaikka 8 tuntia vielä lisää tähän työpäivään. Nyt pitää lähteä hakemaan lapset. Ja alkaa viikonlopun vietto. Tänään perjantai. Tomaksella olisi tänään savikurssi. Katsotaan meneekö se. Hän on nyt 3 kertaa jättänyt sen väliin syystä tai toisesta. On ollut hyviä syitä kyllä, että on ollut niin kuin talvi ja meillä kesärenkaat ei ole päässyt sinne. Mutta katsotaan, jos tänään hän pääsisi. Let's go! Me aina perjantaisin otetaan kaikki päiväkotivaatteet mukaan päiväkodista. Tyhjennetään lokerot ja otetaan likaiset vaatteet ja puhtaat vaatteet. Ja sitten näkee jotenkin koton, että mitä pitää maanantai viiä ja saadaan pestyä, jos on jotain, mitä pitää pestä. Niin perjantait on aina semmosia, että kaikki kannetaan sieltä päiväkodista pois ja maanantaisin kaikki viiä taas takaisin. Sitten lähdetään. Harri Hyljen laulu vai? Joo. Hei Siri! Ei kun heti saulus. Hei Siri! Ei se halus laittaa sitä. Kotona ollaan! Ostettiin tällaiset köynnöskasvit. Tää on siis
jos oikein ymmärrän, niin tää on villiviini, jonkunlainen lajike. Mä nyt katsoin vaan, kun tän olisi tarkoitus kasvaa tohon niin kuin tosi korkeaksi semmoiseksi seinämäksi, mutta tässä lukee, että tää kasvaa vaan 1500 senttiä, eli niin kuin 1,5 metriä. Että onko tää niin kuin liian lyhyt, että onko olemassa jotain pidempiä villiviinejä? En tiedä, ostettiinko nyt ihan väärä. Mutta tää on just semmonen niin kuin ihan sikahieno syksyllä muuttuu tämmöiseksi punaiseksi nämä lehdet. Että tämmöstä halutaan. On myrkyllinen. Ja tässä on meidän toinen uusi hankinta. Luumupuu. Tätä mä oon ottanut monta vuotta. Aloin miettiä, että tarviiko luumupuita olla kaksi, että pölyttääks ne jotenkin toisensa? Vai riittääkö niinku yksi, että tuleeko silti luumui? Kyllä mä voisin kaksikin tämmöstä laittaa. Mut luumupuu meiltä on puuttunut. Meillä on omenapuita ja kirsikkapuu ja päärynäpuu. Ja nyt saadaan sit luumuja. Parikkalan tumma luumu. Tää oli mun äitien päivälahja ennakkoa. Mä kuvittelin, että tänään olisi jotenkin ehtinyt tänne kasvimaalle möyhentää multaa ja tekee kaikki lannotukset, laittaa kanankakkaa ja kalkkia näihin lavoihin. Mutta tää päivä siis vaan hujahti. Mä en tajua, mihin tää aika menee näin nopeasti koko ajan. Mut siis, tulkaa kattoo. Mä näytän, että missä täällä mennään mun kasvimaalla. Eilen mä nimittäin ehin täällä vähän sen käydä kattelee. Se mä vähän katoin, että mikä täällä on tilanne missäkin lavassa. Ihmettelin, että mä oon jättänyt tänne harsot. Vahingossa unohtanut kaikki talven ajaksi. Tuolla oli ihan kaikkia semmoisia naruvirityksiä täynnä noi lavat. Ja sitten yhden lavan mä sain jo kunnostettua. Täällä on siis oregano kasvamassa. Vuosi sitten syksyllä mä laitoin semmoisen ihan pienen oreganon. Ja nyt se on jo levinnyt tämän koko pienen lavan kokoiseksi. Tää on mun ensimmäinen tämmönen monivuotinen kasvi, mikä kasvaa täällä. Hyvä tuoksu. Ja täällä on yllätys. Kasvi kasvanut. Mä en tiennyt, että mä oon tänne laittanut näin paljon. Mikä tää oli? Viinisuolaheinä on tää. Tää on niin kuin vähän kuin semmonen salaatti tai rukola tai joku. Ei tät viime kesän ollut näin paljon yhtään, että tää on niin kuin nyt vasta ilmestynyt. On hyvää. Enkä mä tiennyt, että tää on monivuotinen. Tää ihan yllätti minut, että täällä kasvaa nyt jo tämmösiä. Täällä on mun maa-artisokat. Mä oon käynyt täällä jo kaivelemassa. Kävin meille kaivoin, tehtiin maa-artisokkakeittoa tällä viikolla ja sitten vein kaverille, että hän saa istuttaa näitä kanssa tänä kesän. Ja täällä olisi vielä tosi paljon noita lisääkin. Mutta mä ajattelin, että mä otan tuolta kohta muutaman talteen niitä mukuloita ja sitten istuttaa ne uudestaan. Niin sitten sato taas kasvaa koko kesän. Tää on hyvä tää maa-artisokka, kun tää säilyy koko talven. Et syksyllä se on niinku valmis, että silloin voi ottaa ne maa-artisokat sieltä maasta. Ja sitten jos ei kaikkea ehdi syömään, ne voi jättää sinne maahan ja sitten keväällä, kun lumi on sulannut, niin sitten voi kaivaa ne sieltä esiin. Ja ne on edelleen tosi hyviä syötäväksi. Mutta ehkä tällä viikolla pääsis näiden lavojen kimppuun. Syyhyttää jo sormia. Voitte kirjoittaa kommentteihin, mitä olette mieltä. Mä voin melkein lukea teidän ilmeestä, että tuli aika hieno. Tää on siis ihan sikahieno. Siis sikahyvä. Ja tää on nyt sit tällaista painekyllästettyä rimaa. Ja tässä on ruostumattomia teräsruuveja niinku tässä vaakajuoksussa. Ja aina kaksi ruuvia per tämmönen niinku rima. Niin tuot ylhäältä ja alhaalta. Eli varmaan kuin 500 ruuvia. Ja sit tässä on tämmöset isot ruostumattomat teräs tällaiset. Mitkä niin tämmöset niinku teräslevyt. Jotta me saadaan tää kiinni tonne meidän tonne sokkelin painekyllästettyyn juoksuun. Ja sit tää oli hyvä tää nyt tää kukkaistutusallas, niin se sit myös niinku lepää sen päällä. Mun mielestä tästä tuli ihan sika hyvä. Mm. Ja tästä nää köynnöskasvit sit kasvaa ja tarkoitus, että ne tekee tästä semmosen viherseinän. Niin sit tää on niinku se paraatipuoli mun mielestä. Et kun me oleskellaan tässä terassilla, me ihastellaan sitä tästä. Ja sitten tähän ehkä jatketaan tätä semmonen 120 korkea, niin tonne. Silleen, että tähän voisi tulla se grilli. Ehkä niinku jotain sellaisia kokkausapupöytiä ja sit tästä voi olla sellainen moro moro, täällä vaan, grilli kuumana. Ja sit kattoo jokea ja ai ai. Tuo vihertikka lentelee tuo. Joo, mut aikamoinen homma. Katsotaan nytte, milloin tää tehdään. Mä oon tyytyväinen tähän. Ehkä ensi vuonna jatketaan. Tässä on rimaa, Titta ajattelee varmaan, että pitää jatkaa heti. Huomenna jatkuu. Niin, rupeat heti hommiin. Huomenna jatkuu. Joo, huomenna jatkuu.
hyvin pysyy. Ja tuohon tulee vielä sit kesäkukkasia. Mä oon ihan sikapoikki niin kuin yleensä, kun on perjantai ja lähestyy kello 6. Nyt Titta on hommannut mulle semmoisen keramiikkakurssin, missä on joka perjantai 2 tuntia illalla nukkumaanmenoaikaan. Eli just silloin kultaiseen omaan aikaan. Niin mä oon ollut niin paljon kipeänä ja on lapset kipeänä, niin mä pääsin ensimmäistä kertaa sinne keramiikkakurssille. Ja mä teen keramiikkaa. Mä teen perjantai-illan keramiikkakurssi, jos siellä on joku. Nähdään siellä. Isla ja Asta läks eväsretkelle. He niinku ite pakkas eväät, teki voileivät, otti kakut ja hedelmän mukaan. Ja he sanoi, että he lähtee eväsretkelle, että he syö iltapalan metsässä. Sitten he tonne vaan läks kahdestaan metsään. Ja ihan tosi jotenkin jännittävää ja ihanaa, että ne on tommosia omatoimisia ja semmosia, että ne päättää jotain, ne haluaa tehdä ja toteuttaa sen itse. Mut sit vanhempana vähän kattelee, että älkää nyt kovin pitkälle menkö. Toi on siis semmonen pikkunen mettä vaan, että ei sinne voi kauheasti eksyä. Siis sait pastillin jo. Sait jo pastillin. Tyt ja mun kanssa tuutko. No niin, mitäs Inka me ollaan ostettu? Kesäkukkia. Kesäkukki. Mitäs nään? Balsa. Pensaspapuja. Papu. Kukkasi. Lisää kukkasi. Retiisi. Basilikaa. Pilli. Kesäkurpitsaa. Kesäkurpitsaa. Pinaattia. Pinaatti. Mikäs tää on? Tunnistatko? Kukka. Tää on iso auringon kukka. Mitäs se on? Kurkkuu. Avomaan kurkkuu. Sokerimaissia. Maissi. Mitäs tää on? Porkkanaa, joo. Mitä tää on? Kari. Salaatti? Salaatti. Ja ruiskaunokkia. Pitäisi saada kasvimaa kuntoon, että pääsis istuttelee. Toki pitää katsoa, että onko nämä nyt toukokuun vai kesäkuun juttui. Toivon, että ei tule enää takatalvea. Näin sai siis vaan tänään jonkun uutisen taas, että lunta tulossa. Mutta ei voi tulla. Meillä on niinku nurmikko kasvanut jo silleen, että pitäisi laittaa Paavo liikkeelle. Niin me ollaan ihan kesäkaudessa jo. Lapset meni just nukkumaan. Oma aika on alkamassa. Ihana semmoinen rento olo. Mä nyt alkan iltaisin tulee tänne lasitukselle, koska täällä on niin ihana valosaa vielä. Ja täällä jotenkin tavallaan piristyy, koska mä en halua itse mennä 7:30 tai 8:00 nukkumaan, vaikka väsyttää. Niin täällä jotenkin jaksaa lukea omassa sängyssä tai tuossa sohvalla. Mä heti väsähtäisin. Mä luen tällä hetkellä Ilkka Remeksen kirjaa. Tää on jotenkin tosi mielenkiintoista, että tää on niinku viime vuoden kirja. Ja tässä on kuitenkin jo Ukraina ja Venäjän tilannetta ja niinku kauhean semmoista nykyhetkeä tuotu fiktion muodossa mukaan. Mielenkiintoinen. Meidän iltarutiinit on muuttunut ihan täysin. Me ollaan Tomaksen kanssa nyt alettu tekemään silleen, että joka toinen ilta toinen meistä hoitaa kaikki lasten iltapuuhat. Nyt kun tänään Tomas lähti sinne savikurssille tekemään saviesineitä, niin mä hoidin kaikki iltapuuhat. Että iltapalat ja lasten iltapesut ja iltasadut. Ja se menee oikeastaan ihan tosi hyvin. Et tällä hetkellä me tehdään silleen, että mä luen iltasadut ensin Inkalle ja monesti sitten nämä vanhemmat sisarukset, siskokset tulee siihen kanssa kuuntelee hänen huoneeseen. Että hänellä mä luen 2 tai 3 kirjaa ja sitten kun ne on luettu, niin sitten sanotaan hyvät yöt ja hän jää sitten nukkumaan sinne omaan sänkyyn ja sitten me mennään vielä sitten Islan ja Astan huoneeseen lukea sitten lisää satuja. Siinä menee tavallaan aika pitkää, koska me luetaan paljon satuja ja useampia satuja. Mutta se on jotenkin tosi ihana iltarutiini ja semmoinen, että siihen rauhoittuu. Ja mä tykkään itsekin tosi paljon niistä tarinoista. Kiitos, että olitte mukana meidän päivässä ja me nähdään ensi videolla. Moikka!